kova fiilis. Et mun mielestä pelattiin hyvä lätkämatsi. Et Kalpa on pelannut vahvasti tällä kaudella ja meillä on saatu niistä oikein otetta aikaisemmissa peleissä. Mut tänään oli mun mielestä meiltä hyvä peli. Ja muutamat pikkuhuolellisuusvirheet, mistä pääsi, ne on vaarallinen jengi, pääsi rokottaa. Mutta hyvä, että saatiin kaivettua sitten rankkareen voittoon. Oli hyvä vauhti mun mielestä. Tänään ei oikein kumpikaan odotellut. Et Kalpa tietysti pelaa vähän, tykkää pitää kiekkoa, ja mun mielestä meillä oli paketti ihan hyvin kasassa. Et ehkä meillä on sitten vähän pikku fyysinen etu, ja mun mielestä mentiin tänään hyvin maalille. Siellä oli monta tilannetta sen Koskisen edessä, ja sitten muutenkin niin pelattiin kulmien kautta niin maalille, ja se oli mun mielestä meiltä niin kuin onnistunut juttu. No kyllä, jokainen voitto on aina tärkeä. Meillä on tässä ollut viime aikoina hyvä rytmi päällä, ja tietysti sarjakärki tulee tänne lauantaina täys tupa, niin kaikki haluaa näyttää, että osaa pelaa lätkää, ja mun mielestä me osattiin tänne. Joo, siinä saatiin niiden hyökkäys poikki, ja yleensä YV ei ole valmiina siinä, ja Pessin kanssa päästiin 2-1 puolittain, ja se pelasi pakki vähän enemmän ehkä Pessin puolta, niin heitti hienon läty ja ohjasin siitä ykkösen maalista. No siinä oli oikeastaan päättänyt mitä tee, että iso veskari on vähän hidasti vauhtiin, niin valui sinne aika syvälle ja vähän ehkä kiekko nousi pystyyn, mutta sai vielä laitettua siihen patia yli, niin hyvä näin. Joo, kyllä mun mielestä meillä oli torstai lukuottamat oli hyvä viikko ja tosiaan ollut äijii vähän pois, mutta ollaan taisteltu ja raavittu hyvin pisteitä ja tämmönen iso voitto antaa meille varmasti niin kuin itseluottamus tulevaa, ja tänään oli mun mielestä hyvä fiilis pelata ja täys tupa ja jengi oli messissä, niin oli kiva pelata. Yksi lähti tänään ESL-Aipelle, IFK 13.